Kamera minulta. Kyllä se latausta pitää semmoinen pari kuukautta. Kyllä. Siinä on aina toi linssin putsaaminen aina kysymys, että noi reunat. Linssin ja karmin reunat, äärireunat, ei yleensä sitten puhdistu sormipaperisysteemillä. Ja sitten yleensä terävällä esineellä pyyhen välissä, jos se menee läpi, niin tuo linssi on entinen, niin se on sen jälkeen pilalla siitä kohtaa. Siitä kohtaa se puhdistus. Mutta minäpä koitan tässä uutta teknologiaa. Renspen Pro Glen 2, Mini Pro 2. Sillä onnistuu sitten paikassa kuin paikassa. Ja hinta on vaan 10. 500 uusas, onko se nyt käytökertaa? Pitkä elämä. Long line of kuppi tuu. Kyllä, niin nyt ei linssit vaurioidu. Näin. Ja 10 hintaa sisältyy vuoden takuu. Vuoden takuu Prisma Koiviston kylä. Kyllä. Takuu 1 vuosi. Siitä suosittelen. Renspen Pro 2.